Me käytiin erämettelä, sininen peruna. Sininen peruna. Jari! Ota koira mukaan! Sininen peruna. Sininen peruna. Nähdään kuuntelin tässä nurkan takana. Te ootte kiusannut Juuso. Ei vitun niin. Ottakaa Juha-Pekka leikkeihin. Juuso! Juha-Pekka! Mä löysin tuollaista vitun olkitupakkaa. Eiku mitään Arttu, sä et oo heinäpaskatupakkaa. tosissaan. Juu! Lähettää mulle jotain tiedostoa. Veera. Vitun niin. Mä löysin tuolta palaneita oljenkorsia. Juha-Pekka jumalauta. Mä löysin tuolta tupakan tumpin. Mä tungin tän nyt Päkän pyllyyn. Todistaakseni kuinka haitallista tämä on Päkäpässille! Juho.